Morjens! Olen juuri saapunut Pirkanmaan Pariisiin tekemään tätä lähetystä. Ajoin herkeämättä yhtä soittoa Helsinki-Vantaan lentokentältä tänne, että ehdin edes kutakuinkin ajoissa paikalle. Alkuviikon olin Montenegrossa, Herceg-Novissa ja sitten loppuviikon Kroatiassa Dubrovnikissa ja siellä oli oikein mukavan kesäistä 21 ja aurinko paistoi. Mutta siitä sitten lentokentältä hätäpäissäni nappasin mukaan työkalu, joka siellä niin kutsui, tai en tiedä kutsuiko, mutta kuitenkin tätä pelinkovakkia, eli se varmaan saa pelin kovaksi. Ai että. Tätä oli joka paikassa tarjolla ja ajattelin alkuun, että en ollenkaan niin kuin tutustu tähän tuotteeseen, että otetaan mitä tulee, mutta sen verran kuitenkin katsoin, että tämä pelinkovak on koiruoholla maustettua makean katkeraa viinaa. Ja tässä on sitten varmaan tekijä on padeli, eli padel. Tämä on täällä suosittu peli, paitsi että se on kovalla peellä. Ja sitten ilmeisesti makumaailmana on korki. Kaikkihan muistaa Elämä voittaa -sarjan ja siinä korki oli tuon perheen poika. Mutta paskat mistään jorinoista. Hintaa tällä oli tuolla Tax-Freen alkoholimyymälässä viekoittelevat 16,90. 0,7 litrainen pullo ja 31% on tässä tätä alkoholia. Täällä on joku drinkkiohjekin, siihen laitetaan limunaa eli sitruunaa ja sitä rataa, mutta vedetään se totutusti nyt. No joo, siinä on semmoinen penis anis. Anis tuoksuu vähän, koiruoho, kyllä, tuttu semmoinen yrttinen, vihreä tuoksu. Ja vähän lakritsaa ja sitten tinneriä ja muita liuottimia. Kyllä haisee, raikas hyvä etanoli, ne oli täällä tuoksuu ja varmaan on ehtaa tavaraa, joka vie kaikki vatsataudit pois. Mutta mitä se maku? Totutusti Dubrovnikin lentokentän alkoholiliikkeen myymälän lämpöisenä suoraan lennolta kaadetaan kurkkuun runsaasti. Noni. No ei hirveän katkera. Siellä on selvä koiruohon semmoinen yrttinen, hieman persemaku, vihreä maku. Sanotaan, että joku villiyrtti tuolta tienposkesta suuhun, niin se on siinä. Raikas hyvä etanoli, makea. Semmoinen makean lakritsainen maku tässä on ja vihreän pullon läpi näyttää siltä, että tämä on punaista. Hetki. Ei ollutkaan kuin ruskea. Täytyy sanoa, että makumaailmaltaan tämä on semmoinen tuote, että ei tätä nyt ihan joka päivä ja joka ikinen yö tulisi niin kuin särvittyä. Siinä on tiettyä semmoista jännää lääkemäisyyttä ja semmoista vähän vaarallista havinaa ja hulinaa. Että vähän niin kuin levääkin antaa. On kyllä on jännä tuote. Siellä varmasti siellä suunnalla
tälläkin hetkellä suomalaisia on lämpöä etsimässä ja hyviä kokemuksia kauniista maasta, niin sitä voi sitten miettiä, että ottaako tätä vai eikö. Pähkinänkuoressa makea likörimäinen tuote, jossa on pikkasen tuommoista vihreää ruohonmakua ja katkeruutta. Ei aivan ykkösjuttu, mutta ei paskinkaan. Näitähän on niin eri makuja ja sitten se perinteinen semmoinen sinietikettinen pullo. Maistoin sitä lentokentällä loungeissa, koska olin loungeissa tietysti. Niin se maistui ihan vehkeelle. Tosi karvas ja perseenmakuinen. Mutta varmaan auttaa, jos on vatta kipeä tai jotenkin muuten kuralla. Älkää möksättäkö, jos olette olleet nyt viikon täällä Suomessa, ettekä ole olleet missään lämpimässä. Semmosta se on. Vielä täälläkin lämmön säteet paistavat muutaman kuukauden päästä ja lämmittävät kehoa ja mieltä. Kyllä se kesä sieltä tulee ennemmin kuin ehtii kissaa sanoa. Kissa. Seppo on psykoosissa ja istuu laatikossa tuolla, niin kuin kuuluukin. No niin, nyt menen lämmittämään saunaa, koska täällä on viileämpi kuin mihin on nyt tottunut. Ja otan sitten varmaan jonkun muun juoman saunaan kuin tätä pelin kovaksi laittajaa. Mutta oli miten oli, niin semmoista se on. No niin, oikein hyvää viikonloppua teille kaikille. Pitäkää taas toisianne kiinni, älkää holdingissa, älkää kuitenkaan taaskaan Heimlichissä. Pitäkää toisianne. Ja olkaa ystävällisiä kanssa, sisarille ja velille. Nähdään taas viikon päästä uusin kujeen ja katsotaan mitä silloin on sitten tarjolla. No niin. Hei, hei.